Moikka ja hyvää itsenäisyyspäivää ihan joka ikiselle. Olen erittäin kiitollinen, että saan elää Suomessa. Olen ylpeä suomalainen, vaikka välillä tuntuu, ettei asiat mene ihan niin kuin itse haluaisi, mutta kyllä. Katsotaas täällä heti ensimmäisenä katson noita kirjain. Kirjain tarroja, että mä saan merkattua noin. Putos tuonne kassiin vai? Joo. No niin, sain vielä sen sieltä. Ei mennyt pilkkaan. Noin, katsotaas. Nyt on kuulkaa 6 puut. Numero 6. Hauska. Hauska. Katsotaan, mä läiskin parit tarrat tähän ja näytän teille sitten. Me pistetään kuulkaas tonne tommonen. Kai toi poro on olevinaan, mutta peuralta se näyttää. Ja tonne pistetään tommonen. Vähän niinku Jouluvalot. Nonni. L-pussi, johon menee 4 Eetun tenavat. Niille on tommoset jouluvalot ja numero 6. Ja Emman tenamille, joka on numero V, menee tää peura ja hirvaspeura. Ja tänään, kun on itsenäisyyspäivä, niin se on ihan perinne tämä, että pitää olla sinivalkoinen patukka. 1, 2, 3, 4 ja 5 tulee tuohon V:hen. Sinivalkoisella mennään eteenpäin. Se sopii hyvin itsenäisyyspäivään. Tämä on kyllä semmonen asia tää suomalaisuus, että on tärkeä mulle. Silloin kun olin kakarana, olisin halunnut armeijaa, mutta silloin ei tytöt päässyt. Mutta sitten taas ehkä minä en siellä olisi pärjännytkään tuon perhäiriöni kanssa, että koska on se todennäköisesti siis se on ollut minulla jo niin kuin lapsuudesta. Sen verta, mitä mä siitä olen lukenut, niin mun käsittääkseni se on näin. Jaha, siitä loppu teippi. Sitten me otetaan tämmöstä. Merry Christmas. Happy jotakin. Nonne. Katsotaas mitä happy siinä on. Se on siis happy holiday. Okei. Se käy hyvin toi happy holiday tohon. Kun itsenäisyyspäivä on yes. Yrittäkää jaksaa mun kanssa. Oi kauhe. Tämmönen mä. Hössön tössö, kuulkaa, on tää rouva. Nyt ei enää tiedä, että missä se oli se loppupala. Tässä on V-porukalle 5 patukkaa ja sitten L-porukalle 4 patukkaa. Jee. 6. päivä. 24-6. 18 päivää, joo. Tää varmaankin yötä. Vedetään tätä kapeeta kultasta. Nää kyllä loppuu tässä, ennen kuin mä saan joulukalenterin kokonaan tehtyä. Niin no, miten se nyt on tosta? Se ei varmaan edes ollut siitä. Ei, siinä oli ryppyä. Mä yritin siitä nyppiä. Ihmekö ei sitten auennut, kun rypystä yritin nyppiä sitä auki. Jep. Onko lahjat hyvällä mallilla? Mulla on sillain, kun mä oon nyt ottanut ihan kylmästi sen asenteen, että ne lahjan, siis niinku rahasumma on pienempi, mitä mä laitan, koska mä en pysty laittamaan paljon, niin mulla on helpompaa nyt. Ja niin se pitää tehdä. Oman
oman rahapussin mukaisesti mennään. Oi oi, ihanaa itsenäisyyspäivää, herkutelkaa, poltetaan illalla kynttilää ja katsotaan se Tuntematon sotilas. Jos haluat katsoa, mutta se on, mulle se on semmonen vakkari juttu. Niin yksi itsenäisyyspäivän muisto on, kun mulla oli jekku, se Sakemannin ja Rotikan sekoitus, jekku, joka tuossa helmikuulla jouduttiin lopettaa, niin jekku oli hoidossa ja mulla jäi avain kotiin, kun me lähdettiin pihalle. Meidän piti mennä pitkälle lenkille, me mentiin itton Tuntemattoman jälkeen. Mennään pitkälle lenkille ja sitten mä huomaan siinä niin kuin heti pihassa, että mulla on avaimet kotona. Eikä varaavainta. Ja ei ollut ketään sillä tavalla, että oliko joku kaukana tai jotain, mutta kuitenkin, että ei ollut mitään mahkuja niin kuin päästä kotiin. Muuta sitten soittaa tuonne talkkarille, tuolle vuokraisännälle, että siis johonkin, että tarvitsisi nyt päästä sisälle. Siellä me istuttiin sitten alakerran Kimmon sohvalla ja odoteltiin, että joku tulee päästää meidät kotiin. Jep. Sen jälkeen mä laitoin varaavaimen, enkä oo unohtanut avainta. Niin. Mutta hei, ihanaa joulukuun jatkoa.